Niin joo. Se olisi kyllä. Mikä se on jo? Flippeni vaihtoo siihen, mitä se sisäisesti on. Niin. Mä tajusin, että mä en ole ollut Gordon Freeman tässä koko aikana. Mä olin se Mad Scientist. Niin... No. Se oli aika tyylikäs se Mad Scientist. Yes, yes. Ei tarvi... Automatic joo. Se tota, noiden kuolen animaatit kestää jonkin aikaa. Niin joo. Tulee koiria tuolta. Sivu. On tää paljon hauskempi kyllä monin pelinä. Hyps. Yeah. Se oli vahinko. Sinne meni. Mä räjäytin näitä sidua. Joo, onks noin vissiin jotain räjähdetynnyreitä, joo. Silta lähtee. Tuli testattu, eli. Mikäs tuo takana on? Koira. Siellä on. Koira. Tuo vampu. Oh, Kristi. Se taittaa sitä kautta. Seuraavaksi näemme jotain tosi japanilaista. Spawnit. Tää on komentoja. No! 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 Get it off! Get it off! Get him! Halua. Piti tonne alatasolle hiipiä itseensä. Hiipiä nimenomaan. Ah, huomasin. Joo, pitää hiipiä tuonne alatasolle ja sitten käynnistää niin kuin toi rakettimoottori. Eli yhden meistä pitää painaa tuota nappia. Tulee katsomaan. Joo, täällä oli se, muistatte sen sillan, minkä mä vahingossa romautin? Nyt mä joudun kulkemaan siitä. Nyt se rauhoittu tää ja... Ja täällä on niinku tämmönen... Mukava tämmönen näin niinku... Tuuletin, mikä pitää pistää päälle. Muodostetaan Henryn kanssa. Täällä on tämmönen paikka, missä pitäisi hypätä tämmösen vihreän kuilun yli. Siellä on radioaktiivista mönnyä. Mitäs meiltä puuttuu vielä? Raminovich went nuclear. Kuihareuna. Oikein. Nyt näyttää tota hetkinen. Out. Mitä tapahtui? Hissi tappoi sut. Sä olit liian reunalla, niin se sun pää jäi se alle. Ai ai ai. Tässä kyllä kuolee ihan koko ajan jonkin. Hauskan näköinen. Oli aika lähellä toi. Tosta menee hetkinen, kun mihin tänne. I hope no one expects me to start up the generator. Smithers went down there and never came back. Täällä on aika hazardi. Täältä pikapuu. This is a hiding spot, and
I'm not moving until the situation is drastically improved. Now go away, and don't tell anyone I'm here. Painan kahta nappia tähän ylhäällä. Juu, nyt jotain tapahtuu. No niin. Mikä mut heitti? Mitä? Miten tästä pääsee pois? Sun pitää jotenkin mennä vähän... Ui, varo! Eri! Mit? Mä en päästä tästä pois tästä. Vai pitäis mun niinku hypätä paljon? Meet niinku joo seinää pitkin vähän, sulla niinku... Ei tarvi hypätä. Ainakaan mä en hypännyt. Tää on huomattavasti no hauskempi niin. Monin pelin. Okei, nyt mä en ole hypään. Joo, sä oot vähän valkee sinne, mutta... Major fracture detected. Automatic medical systems engaged. Mistä hiiä? Eiku niin tossa hiiä. Morphine administered. Valvella on kyllä paljon tämmösiä puutsille solving pelejä ja portaalia. Half-Life. Vähän kivaa, että on sellainen, kun pitää vähän ajatella, kun tulee. Okei, mennään yksitellen, koska jos me molemmat kuollaan, niin sitä restarttaa tämän mapin. Ai siis... Saat sä eka mennä, et saa. Voin mä kokeilla. Älä, mut jos mä kuolen, niin älä hyppää heti perään, kun... Joo. Ennen kuin mä oon revannut, koska sitten... Mappi restaa. Tuu vaikka tähän... Tähän, niin mä saan vähän tilata. Yes. Siinä ihan kulmasta pääsee aika hyvin. Niin kun silti veikkaat, se on tehty. Se on päällä. Okei. Okay. Olen käynyt pistämässä tämän päälle. Sehän on mukava. Niin tästä pääsee, joo, tälleen. Hei, lyös sitä, juu, lyö sitä ylhäällä. Juu, näin juuri. Hakka piti lentää ylhäällä. Ylös. Ja sitten niinku se siitä sisään. Vinkki, ei kannata seisoa edessä. Sitten vaan sinne alas, mistä se kasvoi. Tää onkin sitten pelin tehokkaimpia aseita. Okei. Okay. Warning. Hazardous radiation levels detected. Pääsisikö siitä ylös jostain? Joo, pääsee sivuista ylös.
Holy sh... Sen kun radio tai. Mitä? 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 Mikä homma? Onks tää Claymore tai joku? Juu, sä pistät sen seinään ja sit tulee laaseri, joka triggeröi sen. Ohohoho! Mennään Mikkolaan. Niin kuin olin sanomassa. Mä en oli vaan tää liikekumistia. No mä tuun tiipäkkäämään sua. Tästä vois päästä ylös. Power generator, unit 2 power päällä, unit. Joo. Vaan Nikola. Mitä vittua? Se on sähköä. Jostain tuli laaserit, mä laitoin ton päälle. Joo. Mitä? Just kun painoin sen päälle, tuli joku laaseri, joka vaan leikkasi mut kahti. Siistii. Joo. Ah, vaan. Aha, mä luulin, että tuli sotilas johonkin Nikolle. Näyttääks toi muka susta sotilaalta? Se oli silleen, no joo. Tommonen kunnon intiaani. Nyt lähden röllipeikko. Yes. Ui saa. Mä tarvin vähän hiilet. Mä en tarvii hiiriä kans. Ei. Nää on isot kelat ainakin. Siinä on ainakin joku pipu. Näköjään ei kanta mitään vipuista, niin kun kaikki on turvallisesti etäisyys. Jep. Tarvin myöskin hiiliä ja varossa on sähköistä. Raiteet on sähköisiä nyt. Mihin mä heitän tota ramita miina? Heitä pian miina. Onko ideoita? Joo, älä heitä mihinkään. Voiko sä hiilata mut? Mä tarvin kans vähän. Voitteko heittää mulle rynnäkkökiväärin lippaan, niin mä saisin se aseen. Menetin aseen. Mulla ei oo yhtään asetta. Yhtään asetta? Joo, ei. Mulla ei oo mitään. Yhtään mitään? Mutta kun
Sorkkarauta ja no on mulla Claymore. Jos mä annan sulle haulikko. Ouch. Kaiva meni ihan puskeen. Toi pitäis varmaan sit... Miks te hammutte sitä? Ei siihen teho mikään. Mitä se nyt tapahtuu? Se vaan niinku räjähti tohon oveen vasten. Se varmaan piti siihen niinku ajatella. Hiilaatteko pikkasen? Kiitos. Jatkuvat granaattia ja kiinni. Nice. Oli melko työvoitto tää taso kyllä. Pitäisiköhän meidän ruveta lopettelemaan muuten?